Okej, ska jag sjunga? Sjung bara. Happy birthday to you. Vem sjunger vi? Vem är det som har födelsedag? Luka kommer inte ihåg. Happy birthday to you. Elles födelsedag. Okej. Ja, ser du sina båtar? Det är fina båtar. Vart ska Luka snart gå? Uimahalli. Luka menee uimahalliin. Me mennään poolille. Luka kutsuu sitä uimahalliksi. Går det simma? Nu måste mamma titta på telefonen. Vänta. Jaha. Sådär. Meillä on ollut tämmönen reippaanmuotoinen aamukävely tässä takana päin ja syötiin myös aamupala. Ja nyt me mennään takas hotellille ja ensimmäinen päivä kun me vaan ollaan hotellilla ja nautitaan sen antimista. Siellä on kiva pooli ja jacuzzi ja me ollaan varattu sieltä paikat rivipaikat meille, niin mennään vähän ottaa aurinkoa ja vaan nauttii. Täällä on ehkä ulottunut tänään joku 30 astetta. Nyt on vielä aamuun semmonen viileys, mutta lämpenee. Mitä sulla on päällä lenkillä? Mulla on Niken lenkkarit, jotka muuten täytyy sanoa, että mä oon käyttänyt näitä Sveitsissä jonkun verran. Ja täällä 2 kertaa. Ja ne ei ole osunut mihinkään, mutta tää ilma on niin saasteinen, likainen, että noi niinku valkoiset narut ja muutenkin, siis ne on mennyt ihan tämmöiseks mustiksi. Sitten mulla on H&M nää verkkarit, jotka mä sain joululahjaksi. Teepaita H&M:ltä Basic ja nää Ray-Banin aurinkolasit ja sit mulla on tämmönen pinkki Tory Burchin tämmönen kukkaro. Semmosta. Ja unohdin. No joo, ei mitään. En mä sano. Sano vaan. En sano. Koska mun piti sanoa, että mä unohdin mun rintsikat kotiin. Ei se varmaan haittaa tälle hirveästi juttuihin.